Joskus, kun asiakkaat tuo mulle huonekaluja, niillä on ehkä vähäsen epärealistiset käsitykset siitä, että kuinka paljon aikaa menee jonkun huonekalun kunnostamiseen. Verhoilu on käsityötä alusta loppuun. Avataan vähän tätä, että mistä hinta koostuu. Kaikki alkaa siitä, kun asiakas pyytää hinta-arvion joko sähköpostilla tai soittaa tai tulee käymään. Ja minä arvioin työhön kuluvan ajan ja kangasmenekin. Samalla pyritään tuolin kunto selvittämään, että tiedetään vaihdetaanko siihen pehmusteita vai tarvitaanko muutakin korjausta. Kun asiakas on valinnut mieleisensä kankaan, tilataan se valmiiksi odottamaan ja sitten sovitaan verhoilun ajankohta. Verhoilukankaita on tosi paljon eri hintaisia. Halvimmat on 38 € metri ja siitä sitten ylöspäin. Villakankaat, mitkä on tosi hyviä, maksaa tietysti enemmän ja kestääkin kulutusta enemmän. Verhoilutyö alkaa siitä, että huonekalu tulee mulle tänne. Sitten mä otan sen ja puran sen palasiksi. Jokainen huonekaluhan on siis oma yksilönsä ja jokaisella on oma historia. Ja ne tarvitsee ottaa huomioon siinä vaiheessa, kun niitä ruvetaan kunnostamaan. Sitten mä tarkastan liitokset, liimaan kasaan niitä. Jos on jotain isompia puutöitä, niin ne mä vien puusepälle. Tuolit on yksilöitä ja aina ei päältä päin näy, että missä kunnossa ne sisältää. Vahtomuoveja löytyy tosi paljon erilaisia ja eri paksuuksia. On tärkeää, että käytetään verhoilun tarkoitettua vahtomuovia. Huonokuntoiset pehmusteet vaihdetaan. Perinteisessä verhoilussa tämä tarkoittaa jousien sitomista, heinien vaihtamista ja monta muuta työvaihetta. Teollisessa verhoilussa, eli vahtomuovin kanssa, vaihdetaan uudet vahtomuovit. Vanhojen kankaiden perusteella leikataan uudet kangaspalat. Joskus joudutaan kaavoittamaan kokonaan uudestaan, jos vanhat kankaat ovat venyneet tai tuolin muoto muuttuu radikaalisti. Huonekalun mallista riippuen ommellaan joko kankaanpaloja yhteen tai aletaan heti kiinnittämään verhoilua tuolin runkoon. Sitä sitten niin kauan, että tuoli on kasassa ja näyttää hyvältä. Kun huonekalun kaikki palat on verhoiltu, on viimeistelyn vuoro. Nyt laitetaan jalat paikalle. Sittenhän alkaakin olla jo valmista. Verhoilijalta saat sinulle yksilöllisesti tehdyn tuolin. Sinun valitsemallasi kankaalla. Laadukas huonekalu kannattaa verhoilla uudestaan. Tervetuloa Verhomon nuppineulaan Tuusulaan!